Terve, tala, Miguel López, Jyväskylässä, moi. Mietin vähän tästä niin vihreät, siis vihreä puolue, ja politiikka. Ja tässä, mulla on ollut, siis aloitan siitä, että kyllä totuus on, että suuri osa, siis voi sanoa, että suuri osa minun tuttuja, ystävät, ne on tavalla tai toisia vihreät. Siis tarkoittaa, että ne on joko vihreät äänestäjät tai sitten ne on vasemmistot sillä, mutta heidän arvot on, että kun tulee vaalit ja tärkeä semmoisia päätöksiä, kyllä ne kallistuu siihen niin kuin vihreän ja vihreän puolueen näkökulma. No, siihen ihan hyvä ja kiva se on. Vihreä liike oli kuitenkin monta vuotta sitten, siis tarkoitan, mä muistan niin kuin Petra Kelly aika silloin Saksassa, kuitenkin aika radikaalinen liike. Se oli kyllä, voi sanoa, että niillä oli aika, sanotaan niin, että tapa toimia yhteiskunnassa oli aika kova. Siis semmoinen, että kyllä niiden mielenosoitus ja mielipiteet oli vähän niin kuin vihaiset vihreät, voi sanoa niin. Silloin tietysti oli hyvin tärkeää, että tämä ydinenergia-asia, että se oli kuitenkin se suurin, sanoisin, huoli, mitä oli silloin. Ja edelleen on tietysti, siis se on, mutta paitsi että tietysti Suomessa viimeisen vuosien, voi sanoa, niin vihreät, ainakin nyt puhuu etenkin se puolue, se on jotenkin muuttunut semmoinen hyvin niin kuin byrokraattinen, teknokraattinen, tavallinen puolue. On tietysti siellä aina muutama henkilöt, hahmot siellä vihreissä, joka ne on, ja niin kuin sanon, tuttuja, joka niillä on kyllä aika selvästi sellainen vihreä vasemmistolaiset mielipiteet, mutta se totuus on, että kyllä kun me näemme vaikka Helsingissä, mulle tulee mieli, ja en mene niin kuin sinne sisälle, mutta on siellä monta asiaa, joka päätöksiä, joka tehdään Helsingissä, missä vihreillä on aika suuri vastuu, valta. Kyllä ne on kaukana, niin kuin mitä voi sanoa, vihreä liike ja vihreä mennä. Se on enemmän tämmöisiä niin kuin, ei vaan niin kuin yritetä aina löytää semmoinen, että no tehdään semmoinen järkevä päätös, vaikka periaatteessa ne sanoo vähän sen, että olen eri mieltä, silti kyllä pitäisi hyväksyä, että kyllä ja ymmärrän, että. Ja tämmöisiä tyyli, joka on kuitenkin mun mielestä aika harmiin. Kyllä mä odottaisin vähän enemmän. Esimerkiksi onko se elokapina? Onko se elokapina vai ekokapina? Mä en muista täsmälleen ikinä. Kai se on elokapina. No, ne on kuitenkin semmoinen vähän enemmän, sanoisin, vihreä vasemmistot siipi. Ne on semmoinen vähän enemmän radikaali. Mä tässä yhdistän niin kuin vasemmistolaisuus ja jonkinlainen radikaalisuus tai semmoinen tapa toimia. Mä kuitenkin huolestuttaa siitä, että miten vihreät ja niiden politiikka ja tämä ajatusmaailma, mitä ne virallisesti esittää, varsinkin nyt kun ne on vallassa, se, että se on tullut niin, kuin niin passivoi nuoria. Siis tarkoittaa, ei tarvitse olla nuoria, mutta tarkoittaa yleensä, niin kuin, mä huolisin enemmän, niin kuin, kun nuoret ovat, niin kuin, kun niistä tulee niin kuin liian konservatiivisia ja semmoista. Ja kyllä ne on tullut ja oikeasti vihreät jotenkin, mulla on semmoinen olo, että ne on vähän niin kuin tietämättä, voi olla, että se on tietämättä, niistä on tullut vähän niin kuin semmoinen
suuri vihreät business-organisaatiot, poliittinen siivet. Siis en tiedä, ymmärrätkö, tai onko mä, selitänkö mä tämän niin kuin pitäisi. Täällä on muuten erittäin hieno juova, homma se punainen ja vihreä. Tämä oikeasti tämä on vähän niin kuin vasemmistoliiton pinkki. Että jotenkin se, että ne vähän sillä, että syyllistetään aika paljon se henkilö, se ihminen, että se pitäisi vähän niin kuin käyttäytyä ekologisesti ja vastuullisesti ja tajua monta asiaa, joka liittyy tietysti vaikka ilmastonmuutos ja meidän oma henkilökohtainen vastuu. Se on okei, ymmärrän sen, mutta se tuntuu vähän niin kuin, melkein niin kuin uskontomaiselta, syyllistetään se henkilö niin kuin se on hänen oma vika, että ne asia menee huonosti, kun kysymys vaikka ilmastoasia, ilmastonmuutos, joka on selvä asia, että on menossa, että on ilmastonmuutos. Tässä on noin. Sitä ei puhuta. Latinalaisessa Amerikana kyllä mä tiedän, miten minun maa-osa on kärsimässä nimenomaan tämä ilmastonmuutos. Se on niin kuin hirveä oikeasti. Okei. Okay. Mutta olin sanomassa, että jotenkin ne, siis riittää vähän niin kuin se on se henkilö, joka on syyllinen ja unohdetaan, että oikeasti nämä suuria business, vihreä korporatiivinen yrityksiä, isoja, ne oikeasti vähän niin kuin onnistunut siitä ulkoista heidän oman vastuus yrityksenä, ja on joka niillä ne voi tehdä ne suuria juttuja, ja antaa se, siis ulkoista se meille, tavallisia ihmisiä. Tietysti mä tiedän, että jokainen meistä on sitten monta, eli tämä on selvä asia, mutta että mekin voi tehdä ja pitäisi tehdä. Tässä ei, eikä kukaan sanomassa, että ei noin olisi. Mutta tämmöisiä, kun mä näen ne nuoret aika paljon, semmoinen melkein niin kuin kärsimässä, että vähän niin kuin semmoinen niin kuin uskontotyyli, syyllinen olo, vähän niin kuin Jumala on semmoinen joku olento, no vähän niin kuin vaikuttamassa niin kuin heidän sisäänpäin ja tulee semmoinen olo, että ne on syntiä, syyllisiä. Ja sitten se iso kirkko, se korporaatio jatkaa samalla tavalla. Se ei ole hyvä. Mielestäni kyllä vihreät, ne pitäisi ottaa semmoinen vähän kunnon, mä sanon, vaikka sitä syyllistetään aina, että se on vihreä ja vasemmisto ja semmoinen, kyllä mun mielestä ne pitäisi ottaa semmoinen, voi sanoa, vasemmisto näkökulma tästä näitä ekologisia ongelmia, mitä maailmassa on. En tiedä sitten, siis nämä on aina vaikea, koska esimerkiksi kun mä kritisoin tuttuja, joka ne liittyy, joka ovat vihreissä ja vihreissä töissä, niin kuin sanoo, yleensä äärimmäinen fiksuja ihmisiä. Ja mukavat, siis se on niin kuin noin, että ne on niiden kanssa, kenen tekisi mieli aina lähteä, niin kuin, koska mukana, kun ne on kivoja. Tämä on se. Mutta ne, niissä on tullut vähän niin kuin niin aivo pestyy siihen, että ne ovat oikeassa ja se liike on oikeassa, niin kuin se voi olla puolue tässä tapauksessa, voi sanoa niin, että he eivät pysty niin kuin nähdä, että ne on vähän niin kuin pelinäpylä ja niitä käytetään, että sitten joku big, suuri business saa ne hyöty. Siis vähän niin kuin jotenkin, jos puhutaan vähän niin kuin tämmöisiä bisneskieli, tämä niche, eli tämmöisiä nicho sanotaan espanjaksi, siis tarkoittaa tämä kolo, missä on tietojen kuluttaja. No ne on vähän niin kuin niistä on tullut kaikki nämä, suuri osa
näistä vihreät kannattaja jotenkin niin kuin muodostunut semmoinen kuluttajaryhmä, joka ne luulee, että heitä on vähän niin kuin hyvä ja hyvä työ, mitä ne on tekemässä, ja osittain varmaan on. Mutta oikeasti se on aika selvä, että ne on tehty, ja että heitä tulee ja ne kuluttaa tietyllä tavalla ja tietyt asiat. Eli ne on semmoinen kohderyhmä, on muodostunut semmoinen niin kuin uusi kohde, missä voi myydä ja ne kuluttaa. Ja ne kuluttaa aika paljon oikeasti, ne on aikamoisen kuluttaja. Ne, siis, ja aika kallis kuluttaja. Yleensä se tavallinen niin sanottu, joka haluaisi olla vähän enemmän ekologisempi, ei välttämättä aina pysty. Ja sitten vielä ne, joka, ne vihreä nuori, joka ei vaan pysty olla niin vihreä tai niin ekologisia kuin ne haluaisi, ne sitten ne karsi sisällä jonkinlainen syyllisyys, että ei ne pysty tehdä ne asia niin kuin kuuluisi tehdä, koska niillä jo taloudellisesti melkein mahdollisuus olla ja kuluttaa niitä tuotteita, jotka mukamat ovat ekologisempia. Esimerkiksi kun mä käyn tässä näissä kaupoissa, huomaan, että on nyt tullut vähän niin kuin semmoinen osasto, joka ihan selvästi on vähän niin kuin se jonkinlainen vihreä alttari, missä ne ihmisiä, etenkin nuori, mutta ei välttämättä vaan nuori, ne menee vähän niin kuin ihailemaan nämä tuotia, ne haluaa tuo justu ja ne haluaa toi leipä ja ne haluaa toi juoma ja toi juttu ja muita juttu, toi shampoo, toi hoitoaine, kaikki ne asiat, jotka siellä lukee, että se on jonkinlainen ekologisempi ja ystävällisempi ja ilmastonmuuton torjuava melkein. Ja huomaan, että kyllä ne haluaa niitä ja ne yrittää saada niitä, mutta kyllä niistä on tullut oikeasti vähän niin kuin robottit, kuluttaja, ja ne on ihan varmaan on tekemässä jotain hyvää. Tässä melkein, mä voin sanoa minun muista silloin, kun ihmisiä, jotka ne uskoi esimerkiksi vaikka Neuvostoliitto, ne oli ihan varma, että kaikki on siellä hyvä. Ne oli kuin rehellisesti, ne oli varma, että kaikki on hyvä. Jos oli joku kritisoi, jota joo, mutta, sulle se aina se juttu, no mutta verrattuna, tätä on paljon parempi. Kyllä mutta sitten jossakin vaiheessa, ja tässä mä oon elänyt ja nähnyt, niillä on tullut vähän niin kuin se, vau, wow, se oli totta, kyllä siellä Neuvostoliitossa ei ollut ne asiat niin hyvä kaikille niin kuin sanotaan. Nyt me huomaamme, että oikeasti voi olla, että ne oli parempi kuin mitä oikeasti me luulimme, mutta tämä on jo eri tarina. Mutta niitä ihmisiä, jotka mä oon nähnyt niin kuin itkemään, sillä vähän niin kuin ne yhtäkkiä ne huomaa, että ne oli jossakin lahkossa, uskossa ja sitten ne tulee ja hyvällä mielellä ja hyvällä tarkoituksella. Ja sitten ne huomaa, että wow, totta, tämä ei ollut niin kuin noin. Ja kun, no, vähän niin kuin paljastuu ne asia, miten ne oikein olivat. Tämä voi olla niin kuin sama, voi käydä. Mulla on semmoinen ollut, että voi käydä niin, että tämä vihreäkin, tämä tällä tavalla, miten se on, ei niin kuin aloitin se Petra Keli aikana vihreä, tämä EDS, joka oli lähempänä, vähän niin kuin mitä voisi olla tämä eloekokapina tyyppisiä, joka ne on kuitenkin semmoinen taistelija. Niitä voi olla, että jossakin vaiheessa ne huomaa, että ne on viettänyt se elämä, ne on ollut vähän niin kuin semmoinen niin kuin aivo pesty sillä systeemillä, ja sitten heidän voimet, ne olisi oikeasti voinut muuta maailmaa tekemässä oikeita ja radikaalisia tekoja yhteiskunnassa, eli muutamassa tämä systeema, miten toimii, tämä rahasysteema, miten se toimii, tämä rahan valtasysteema. Ne tajuaa sitten, että wow, mä en tehnyt mitään, olisin mä voinut tehdä, kun mä uskoin. No,
Se on niin kuin sanoo, niin kuin, mä oon verrattain aina jonkinlainen uskontolahko. Mutta niin kuin sanoin, ja tässä lopetan, kyllä mä ymmärrän, että tämä mielipiteet on ne vihreät, ne on kuunnellut tämän miljoona kertaa, tai ei ole mitään uutta heille, koska nimenomaan, ja mä muistan, joku sanoi mulle ihan suori, ja mä oon melkein oppi tästä henkilöstä, joka on muuten jyväskyläläinen, että hän sanoi, joo, aina oikeisto sanoo, että me olemme vasemmistolaisia. Vasemmistolaisia sanoo, että me ollaan oikeistolaisia. Ja se on se, toi osoittaa, että me ollaan oikeassa linjassa. No, mä ymmärrän ja hyvä pointti, mutta se totuus on se, että tämä keskitie, tämä maltinen kuluttaja, tavallinen, tavis, lähkomainen keskitie, mitä vihreällä on nykyään ja eivän Suomessa, on minun mielestä aika, mikä semmoinen aika huono, sanoisin, niin, no aika hyvä töitä niille suuri intressit, jotka pyörivät tämä maailma. No, valitettavasti kyllä pitäisi tehdä vähän pikkusen enemmän kuin ryhtyvän olla vihreä ja vihreä kuluttaja. No niin, semmoista kiitos kärsivällisyydestä. Miguel López Jyväskylästä. Hei hei!